Mihin suuntaan mä haluan mun YouTube-kanavan viedä? Huomenta. Huomenta, pikkunen. Vietkö pikkusiskolle? Vie Aarelle. Tämä on sinun, mutta vietkö Aarelle tänne? Kiitos. Hyvää huomenta. Tänään on 30. joulukuuta. Ja meillä on lapset vielä loppuviikon kotona. Tai no, eihän tässä ole viikko jäljellä enää kuin 4 päivää. Mä nukuin viime yönä jotenkin ihan sikahuonosti. Mä en tiedä oliks sitä, että mä vaan niin mun aivot ei rauhoittunut nukkumaan. Mutta tänään on siivouspäivä. Sä vähän myyksitään mun lasten kanssa sitten. Onko hyvää? Onko nämnäm? Joo, te varmaan muistatte, kun aamulla kysyin itseltäni, että mihin suuntaan mä haluan mun YouTube-kanavan menevän. Mä oon ollut tosi pitkään tässä tälleen, siis miettinyt, että mitä mä oikeasti haluan lähteä tekemään. Mihin suuntaan mä haluan tätä YouTube-kanavaa viedä. Mä koen, että blogien ja perhesisällön jatkaminen tällä kanavalla olisi tosi helppo jatko tavallaan tuolle blogmasillekin.
Ja mä huomasin, että tässä Blogmas keräs aika paljon katsojia. Ja ihan siis tuli uusiakin tilaajia, toki vanhoja lähti. Ehkä just niitä, joita ei kiinnosta niinkään YouTubein tämmöset niinku... Siis joita ei kiinnosta perhekontentti, vaan kiinnostaa enemmän se YouTube-puoli noissa asioissa. Mun täytyy niin hoitaa tiskit tänään. Niin tulin tähän miettimään, että mikä on mun visio ensi vuodelle. Mitä mä haluun, että vuoden päästä, loppuvuodesta 2022, minkälaisen mä haluun, että mun elämä on? Lapset on nukkumassa, mä tulin tähän sängyn päälle tietokoneelle tai läppärille. Ja mä oon nyt tekemään tuota visiotaulua. Mä oon kirjoittanut tavoitteet ja suunnitelman. Ja miettinyt sen vision, että mitä tunteita mä haluan ensi vuodelle, mitkä on mun tavoitteet, että missä mä oon vuoden päästä. Mitkä on niitä pieniä askelia siinä matkan varrella. Ja itse asiassa nyt onkin hyvä aika sanoa, että jos et ole seurannut mua Instagramista, niin mulla on alkamassa 16.1. Hustle to Make It -podcasti. Täällä YouTuben puolella on lyhennettyjä versioita, Spotifyssa on kokonaisia versioita. Ja niissä mä puhun, että miten luodaan se oma ura ja oma polku elämässä. Ja tosi paljon tommoista niin kun ohjaamista siihen, että sä voit itse tehdä itsellesi ihan täysin omanlaisesi polun. Nimittäin tähän mun tietokoneen viereen, mistä mä näen sen aivan jatkuvasti. Samalla kun mä leikkelen näitä kuvia tässä, niin halusin puhua ongelmasta, mikä mun on ollut jo pidemmän aikaa. Varmaan joku yli pari vuotta. Siis, jos sulla olisi tiedot ja taidot tehdä jotain kunnolla ja täysillä ja menestyä siinä, mut sulla ei olisi aikaa tehdä. Sun taito ja tietotason mukaan niitä asioita. Niin sehän tarkoittaa sillä, että ei menesty. Sitä tää tubettaminen on ollut mulle nyt useamman vuoden. Mulla on tiedot ja taidot siitä, miten tehdä hyvä blogi, miten tehdä hyvä idea. Mulla ei ollut aikaa käyttää niitä mun tietoja ja taitoja hyväksi. Ja mulla on ollut ympärillä sellaisia ihmisiä, jotka eivät tippaakaan uskonut muhun. Mä oon karsinut nyt ne ihmiset pois mun ympäriltä. Tähän mun vision boardiin, niin mä tein ensin siis vision, sitten mä tein suunnitelman ja tavoitteet, tai no, visio, tavoitteet, suunnitelma. Ja nyt mä haluan laittaa tän vision boardiin. Tässä on myös niin vähän sellaisia tunteita, tai koko tässä taulussa on tosi semmonen rauhallinen tunnelma. Positiivinen, rauhallinen, mutta silti sellainen tosi määrätietoinen ja ehkä itsepäinenkin. Ja ne on sellaisia, mitä mä halusin tuoda tässä vision boardissa esille. Mistä mä halusin muistuttaa itteeni. Esimerkiksi, you don't grow when you're comfortable. Niin totta. Mä en todellakaan halua antaa kenenkään estää mua olemasta itteni ja tekemästä sitä, mitä mä itse haluan tehdä. Thank you.
tää nyt mun vision board 2022 ja nyt tietää, että mitä on tulossa uuden vuoden jälkeen. Ja tällä kanavalla tosiaan jatkuu perhe- ja blogi teemalla, mutta muita juttuja on sitten alkamassa tammikuun 16 päivän jälkeen, mistä sitten kyllä kerron täälläkin.